Heippa, mä oon Lavlike. Kirjoitetaan niin kuin sanotaan, Q-kirjaimella. Oliks toi tarpeeksi selkeä? Kiva kun just sä oot siinä. Viime kerralla mä annoin teille teidän ekan ison valinnan, joka vaikuttaa tarinaan. Teidän piti valita, aiotteko te yrittää lähteä livohkaan talosta vai jäädä tutkiin sitä. Teidän piti tehdä päätös yhdessä, ja nyt onkin aika katsoa miten kävi. Ja tulos on tässä. Ihan rehellisesti mä olin ehkä vähän yllättynyt. Te jätte tutkiin taloa, uhraten teidän vikan mahdollisuuden lähteä. Katsotaan, joudutteko te katuun sitä. Mä tiedän, että te haluatte nyt vaan äkkiä tarinan pariin, joten jätetään turhat höpötykset ja aloitetaan. Sä tuijotat naulassa roikkuvia avaimia. Ja siihen se sit jääkin. Sä haluut tietää enemmän tästä talosta. Ja sen kautta kans Lipikasta tietty. Ehkä sun kanttii eka varmistaa, että sä saat liikkua täällä huoletta. Niinpä sä nappaat hunajan mukaas ja kipität takas yläkertaan. Sä saavut taas kerran Lipikan huoneen ovelle. Mut tällä kertaa sä vaan vilkaset varovasti sisään. Oven raosta sä näet neiti Harakan, joka onkin yllättäen nukahtanut. Vaikka tää sairastelija näyttääkin siltä, että uni todellakin maistuu just nyt, niin ihan kun silloin nukkuessaankin jotenkin turhautunut ja ärsyyntynyt ilme. Koppava näköjään nukkuessaankin. Mut tää tarjoaa sulle just sun toivomaa tilaisuutta. Sä sujautat hunajan oven toiselle puolelle ja suljet sen mahdollisimman hiljaa. Nyt sä kykenet taas suoristaan sun selän ja rentoutuu vähän. Sä päästät viimeisetkin stressit ulos huokasemalla pienesti ja käännyt ympäri, katsoen yläkerran kaiteen takaa sun edessä olevaa tilaa. On taloesittelyn aika. Yläkerrasta katellen sä näet alas isoon eteiseen. Parvelta, missä sä nyt seisot, lähtee molempiin suuntiin kierreportaat, joiden juuressa keskellä eteisen tummaa lattiaa on kaunis iso kuvio. Suoraan kuvion yläpuolella on edelleen tää iso kattokruunu, jonka sä näit aiemmin. Eteisestä lähtee tosiaan molemmille puolille ovet, joissa sä oot jo käynyt. Nyt ylhäältä kattoen oikealla on keittiö, ja mitä todennäköisimmin myös ruokailutila, ja vasemmalla olohuone, jossa sä nukuit. Nyt sä kuitenkin käännyt vielä ympäri ja kiinnität sun huomion yläkertaan. Sun molemmille puolille lähtee käytävät, jotka näyttää aika lailla identtisiltä. Kun sä käännät sun selkäs kattokruunua kohti, sä lähet eka tutkiin sun oikeanpuolista käytävää. Käytävän lattiaa koristaa hieno, pitkä matto, joka johdattaa sua eteenpäin. Käytävän päässä olevasta ikkunasta tuleva luonnonvalo auttaa sua näkeen hyvin. Eka asia, mitä sä huomaat, on näiden käytävien seinät. Tällaisten perustavaroiden lisäksi, lipaston, hyllyjen, kynttiläjalkojen, on tän käytävän seinät täynnä erilaisia peilejä. Sä et ole koskaan nähnyt näin monta peiliä yhdellä käytävällä. Ja sä voit vaan kuvitella, kuinka karmivaa tästä olisi kävellä yöllä. Sä et oo peilien suurin fani. Käytävän varrella molemmilla puolilla on ovet. Sä kokeilet eka vasemman puoleista. Lukossa. Ehkä ihan odotettua. Sä käännyt toiselle ovelle.
Heti kun sä asetat sun käden sen kahvalle, sä huomaat, että se tuntuu jotenkin erilaiselta. Tää kahva tuntuu lämpöseltä. Ihan kuin joku olisi just käyttänyt sitä. Mahotonta. Sä oot aika varma, että tästä ei ole voinut kulkea ketään. Onhan täällä vaan sä ja talon omistaja. Pieni pelko ehtii vallata sut hetkeksi. Mut sä pudistat sen tunteen nopeasti pois. Tästä oudosta jutusta huolimatta sä käännät kahvaa. Ja lukossa. Ja sä et oo ihan varma, mut tuntuu kun tää olisi lukittu oikein erityisen vahvasti. Sut vallannut outo tunne hiipuu vasta, kun sä päästät kahvasta irti ja astut kauemmas ovelta. Reippaasti ja vähän kummastuneena sä siirryt käytävän toiseen päähän. Tää käytävä on melkein ihan samanlainen kuin toinenkin. 2 ovea ja peilejä seinät täynnä. Sä kokeilet taas molempia ovia. Lukossa. Eikä tällä kertaa outoja tuntemuksia. Sori, tän enempää sä et saa tutkittua yläkertaa. Ainakaan vielä. Sä oot nyt saapunut takas yläkerran parvelle. Mut tällä kertaa kun sä vilkaset kaiteen yli, joku on vähän erilaista, ja sä huomaat heti mikä. Hannu istuu taas kattokruunussa, seuraten sun katsetta. Se vaikuttaa lepposelta, tai ainakin sun lintutietämyksen mukaan joo. Sä et ole ennen ollut tekemisissä noidan lisäksi, myöskään noidan pikkuapurien kanssa. Tai ainakaan et sä tietäisit. On aika jatkaa alakertaan, siellä on varmasti paikkoja, mitä sä et ole vielä nähnyt. Sä alat tepastella portaita alas ja mietit, minne suunnata seuraavaksi. Sä käännyt keittiöön päin. Siihen sä ehditkin jo vähän tutustua. Ja vaikka sä et nyt tutkinutkaan sitä sen kummemmin, oot sä kuitenkin ehtinyt keittää siellä teetä. Siinä sä olit huomannut, millainen sekasotku sekin oli. Mut kuitenkin ylellinen, seuraten talon muuta tummaa ja arvokasta sisustusta. Aika jännä kuitenkin, koska sä tiedät erilaisista saduista ja tarinoista, miten noidat yleensä tekee kaikenlaisia taikajuomia ja liemiä. Mut tää keittiö ei oikein vaikuttanut muulta kuin tavallisen ruoantekopaikalta. Toki siellä oli kaikenlaisia yrttejä, pulloja ja jopa aineksia, mitä sä et usko koskaan ennen nähnees. Mut sä pystyt päättelemään, että Lipika tuskin on noita, joka on erikoistunut taikajuomiin. On noitiakin varmaan erilaisilla aloilla, kai. Ja keittiössä tapahtuvat asiat ei selvästi ole tän noidan juttu. Vaikka sä et ollut tutkinut keittiöstä toiseen tilaan vievää ovea, voit sä tehdä oletuksen, että sen takana oli ruokasali. Tätä pohtien sä toteet, että sua ehkä kiinnostaa tällä hetkellä vähän muut jutut. Olohuoneessakin nimittäin oli toinen ovi. Sä alat jo kävelee olohuonetta kohti, kunnes sä vielä käännähdät kattokruunuun. Siellä se Hannu taas kattelee sua. Sä et oikein tiedä miksi, mut ihan kuin vaistomaisesti sä ojennat sun käden sitä kohti. Sä ehit pitää sun kättä ojennettuna vaan muutaman sekunnin, kun Hannu lennähtää sun luo ja laskeutuu sun ranteelle. Sä vähän pelästyt ja hätkähdät yllättyneenä. Tai siis olihan tää just se, mitä sä ajattelitkin. Mut sehän oikeasti tapahtui. Hannu istuu nyt sun kädellä ja kattelee sua syvillä, mustilla silmillä. Sulla on jännä tunne. Hannusta huokuu jostain kumman syystä lepposa energia.
Ja ihan kuin sanaakaan sanomatta, te ootte luonut ainakin jonkinlaisen luottamussuhteen toisiinne. Sä et voi olla ajattelematta, että näkeekö Hannu sussa jotain, mitä ihmiset ei. Kenties jotain sun salaisuuksia. Kenties sun valea sun läpi. Joka tapauksessa sä päätät ottaa Hannun messiin sun henkilökohtaiseksi oppaaksi ja jatkaa talon tutkintaa. Sä asetat sen istuun sun olalle. Te saavutte Hannunkaan olohuoneeseen, joka näyttää ihan samalta kuin aiemmin sieltä herätessäs. Sä et koe, että tässä huoneessa olisi kauheasti sen enempää tutkittavaa. Mikään tietty esine ei just nyt herätä sun erityistä huomiota, paitsi divaanin edessä oleva tarjoilukärry, jossa on edelleen juomaa ja ruokaa eilisillalta. Sä katot edukses napata siitä itsellesi aamiaista. Turha sun on pitää ittees nälkiintyneenä ja väsyneenä. Samalla kun sä mutustelet eilisillan tarjoiluja, sä ojennat pienen palan Hannullekin. Hannu nappaa herkun sen nokkaan. Aika kattoo vihdoin, mitä ton toisen oven takana on. Sä astelet sen eteen ja ennen kuin sä käännät kahvaa, sä vilkaset taas Hannuun, joka istuu edelleen sun olalla. Sun pikkuoppaan ilme ei värähdäkään, ja sä koet saanees luvan avata oven. Ensimmäinen asia, mitä sä huoneessa näet, on iso, koko seinän kokoinen kirjahylly. Ei epäilystäkään. Tää näyttää jonkinlaiselta pieneltä kirjastolta. Ja ehkä jopa joltain opiskelutilalta. Pöydillä on muun muassa sulkakyniä, papereita, karttoja ja erilaisia opetusvälineitä, mitä sä et ihan heti tunnista. Sä oot käynyt tietynlaista kotikoulua itse orpokodissa muiden lasten kanssa silloin aikoinaan, mut sulla ei ole siitä mitään kauhean hyviä muistoja. Aika harva muisto sun ajasta siellä on ylipäätään kauhean hyvä. Ei ollut helppoa olla ainoa lapsi, joka ei ole ihminen. Koko seinän peittävää kirjahyllyä vasten nojaa tikkaat, joilla voi rullata hyllyltä toiselle. Hannu lennähtää sun olalta tikkailee ja seuraa sun tutkintaa. Nyt sä lähestyt kirjahyllyä, jotta sä voit tutkia sitä vähän lähemmin. Pöly leijailee ilmassa ja vaikuttaakin siltä, että iso osa kirjoista on seissyt paikoillaan jo pitkän aikaa. Sä alat kulkeen hyllyä oikealta vasemmalle, silmäillen kirjoja. Suurimmasta osasta kirjoista on vaikea tietää, mitä ne käsittelee, koska niiden selässä ei ole tekstiä. Mutta sä oot aika varma, että iso osa niistä on tietokirjallisuutta. Sä huomaat pian vähän saman asian kuin keittiössä aiemmin. Tää ei vaikuta noidan kirjakokoelmalta. Tai voihan siis olla, että osa noista on kun onkin loitsukirjoja. Sä et tohdi liikutella niitä, ettet seudu hankaluuksiin. Sä huomaat olevas nyt hyllyn toisessa päässä, ja sun edessä on osio, joka poikkeaa vähän muista. Tää kirjahyllyn osa on omistettu melkein kokonaan fiktiolle, saduille ja kuvitetuille lastenkirjoille. Nyt sä näet kirjoja, jotka on sullekin tuttuja. Sun huulille ehtii eksyä hetkeksi pieni hymy. Nää on tarinoita, joita säkin oot lukenut lapsena. Ja niihin on ollut helppo uppoutua kaiken kurjuuden keskellä. Sä asetat sun sormen yhden kirjan selkään. Sä liuutat sun sormea sitä pitkin, kunnes sun kämmen osuu hyllylle. Ja silloin
sä huomaat taas jotain erikoista. Tää hylly ei ole yhtään niin pölyinen kuin muut osiot. Siitä sä voit päätellä, että just näitä kirjoja on siirrelty ihan hiljattain. Sä havahdut, kun Hannu lennähtää pois tikkailta. Sä käännyt ja näet, miten Hannu pysähtyy tuolin nojalle isompien ovien viereen. Tästäkin tilasta pääsee siis vielä toiseen. Ja sun arkkitehtuurisesta muistikuvasta päätellen, noi ovet vie tän alakerran keskiosaan. Sä siirryt ovelle ja otat tällä kertaa 2 kahvoista kiinni. Nämä ovet vie koostaan päätellen johonkin isompaan tilaan, ja sua kutkuttaa jo tietää, mitä niiden takana piileskelee. Sun eteen ilmestyy juhla- ja seurustelutila. Joku kuitenkin sokasee sua. Jotkut todella säihkyvät asiat. Niitä on kaikkialla, sä et saa eka edes selvää, mitä sä katot. Hetken sun silmiä kipristeltyäs sä alat näkee, mitä täällä salissa oikeasti on. Ja silloin sun suu loksahtaa auki. Koko sali on täynnä erilaista tavaraa, joka säihkyy, kimaltaa ja kiiltää. On erilaisia huonekaluja, koristeesineitä, kynttilänjalkoja, pikareita, astioita ja sitten totta kai koruja ja kauneuteen liittyviä asioita ihan laidasta laitaan. Kaikki tää tuikkii ja kimmeltää kuin tähdet, kun ikkunoissa loistava auringonvalo osuu niihin. Tätä tilaa ei siis todellakaan käytetä sen alkuperäiseen tarkoitukseen, eli seurusteluun ja juhlimiseen. Tää on aarrekammio. Sulla menee hetki, kun sä havahdut taas kattoon sun ympärilles. Sä nostat sun katseen ja näet koristeellisen katon, jossa on useampi kattokruunu. Oikealla puolella on seinä täynnä melkein kattoon ulottuvia ikkunoita, hienoinen muotoineen ja verhoineen. Tän salin aura on jotenkin niin voimakas, että sä et eka edes uskalla liikkua. Mut uteliaisuus ja ihmetys saa sut käveleen hyvin hitaasti eteenpäin. Sä alat siis käveleen salin keskiosaa kohti. Täällä kyllä mahtuu käveleen. Aarteet on erilaisina kasvoina ympäriinsä ja suurin osa on seiniä vasten. Sä oot nähnyt vastaavaa vaan sun unissa. Tai tuskin edes sielläkään. Hannu lennähtää taas sun olalle ja sä alat taas vähän rentoutuun. Sä huomaat käveleväsi jonkin vähän isokokoisemman esineen ohi. Ja sä pysähdyt sen viereen. Se on flyygeli. Tosi kaunis ja itse asiassa aika vanhankin näköinen. Valitettavasti sen päällä on niin paljon roinaa, että sä päättelet, että sitä ei varmaan sen pahemmin soitella. Sä ehdit hetkeksi unohtaa, miksi sä edes alun perin oot täällä. Kaikki tää kauneus saa sut häkeltymään. Etkä sä voi edes kuvitella, millaista olisi omistaa tää kaikki. Nyt olisi niin helppoa napata 1 tai 2 asiaa tästä taskuun, eikä kukaan huomaisi. Mut sä et taida olla sellainen, ethän. Yksikään teistä, ei yksikään kommentti ehdottanut varastamista tän talon sisällä. No silloin te ette myöskään tee niin. Ja näin te voitte jatkaa puhtaalla omalla tunnolla. Sä alat saapuun salin keskelle. Ihan tän salin keskiosassa nököttää iso, tosi hieno, melkeinpä kuninkaallisen näköinen tuoli, joka osoittaa ikkunoita päin. Sä astelet tätä tuolia lähemmäs ja tarkastelet sitä.
Sen selkä- ja käsinojilla roikkuu erilaisia koristeita ja koruja. Tää istuin tosiaan osoittaa ikkunoita kohti. Ja nyt sä kans huomaat, että nämä tuolin edessä olevat ikkunat on itse asiassa myös ovet ulos. Ne vie talon takapihalle, jossa näyttäisi olevan puutarha, jota sietäisikin ihastella. Sä käännyt taas tuolia kohti. Istuin on tyhjä. Siinä ei ole tavaraa. Yksinäinen valtaistuin keskellä juhlasalia rikkauksien ympäröimänä. Se aiheuttaa sussa tunteita, jotka... Mikä se oli? Ihan kuin jotain olisi pudonnut. Sä käännähdät heti valppaana ja katot kaikkialle ympärilles. Mut sä et näe mitään. Sali on täynnä tavaraa. Toki on vaikea huomata eroa, jos joku olisi pudonnut. Mut miksi? Täällä ei ole mitään, mikä olisi voinut aiheuttaa sen. Ainoa liikkuva asia täällä oot sinä. Sä oot hiljaa. Mitään ei kuulu. No, on tavaraa pudonnut ennenkin sun elämässä selittämättömästi. Sellaista sattuu koko ajan. Tuskin mikään... Okei. Toi ei ollut enää mikään esine. Sä jähmetyt paikoilles. Ja sä et ehdi tehdä mitään muuta kuin nähdä sivusilmällä, miten yhden ikkunan verhot heilahtaa. Sä tunnet, miten sun koko keho jäykistyy, ja sun läpi kulkee pieni tärisevä aalto, joka saa sut hikoileen kylmää hikeä. Ihan pienen hetken sun on tosi vaikea pitää sun muotoos yllä. Mut pelästyksestä huolimatta, sä saat pidettyä itses ihmisen muodossa. Nyt sä uskallat kääntää sun pään verhoja kohti. Siellä ei näy mitään. Mut silti sä et pääse eroon tästä kireestä ja ahistavasta olosta. Et sä et oo yksin. No, ainakin Hannu on sun... Hetkinen. Missä se on? Hannu ei ole enää sun olalla. Tää jotenkin pahentaa sun kauhua entisestään. Äsken sulla oli edes yksi asia sun rinnalla. Mut nyt sä oot yksin. Tai oikeastaan kahden. Tai kuka tiedä, vaikka olisit kolmistaankin jonkun kanssa. Sä pudistat sun päätä. Ei tarvi panikoida. Sä oot ehkä noidan talossa, mut ei tää oo sun eka kerta jännittävässä tilanteessa. Turha sun on jäädä arvaileen. Sun pitää tehdä jotain. Sä otat yhden askeleen lähemmäs ikkunoita. Etkä sä irrota sun katsetta sekunnikskaan kohdasta, missä sä vannot nähnees liikettä. Toinen askel. Kolmas. Neljäs. Sä kuulostelet. Kuuntelet niin tarkkaan, kun sä vaan pystyt. Sä hädin tuskin ees hengität. Sä jatkat eteenpäin. Lähemmäs. Pysähdyt. Odotat. Lähemmäs. Pysähdyt. Odotat. Lähemmäs. Pysähdyt. Odotat. Niin säikky. Ei silti tarvitse ryhtyä riehumaan.
Pysy vain paikoillasi niin et hajota mitään. Sinä tuskin haluat kasvattaa velkaasi. Voisin pyytää anteeksi sitä, että hiipailin taaksesi yllättäen sinut. Mutta se oli aivan liian viihdyttävää ollakseni pahoillani. Vai mitä, Hannu? En voinut vastustaa kiusausta, kun näin sinut jähmettyneenä keskellä salia. Oletin sinun kuulevan minut jo kaukaa, mutta selvästikin ajatuksesi olivat jossain muualla. Oletpa kalpea. Älä nyt, voit jo hengittää, et vaan taas pyörry. Vai olenko todella noin pelottava? Niin muuten, voin jo paljon paremmin, kiitos vain kysymästä. Vaikkakin voin vaikuttaa hieman väsyneeltä, olen sentäs jaloillani. Älä siis yritä mitään. Minua kiinnostaa enemmänkin, mitä sinä puuhaat. Hannu tuskin syyttä tuli nokkimaan minut hereille. En saa änkytyksestäsi mitään selvää. Ja tiedätkö, olen muutenkin sitä mieltä, että olemme pitkittäneet tätä erikoista tilannettamme jo aivan tarpeeksi. Olen kyllästynyt puhumaan. Joten eiköhän jo vihdoin saateta se päätökseensä. Näytän ne. Niin, ole hyvä. Näytä. Älä jaksa esittää tyhmää. Näytä kaikki, mitä olet ehtinyt vohkia tässä lyhyessä ajassa. Tyhjennä taskusi. Vai pitääkö minun tehdä se taas itse? Sama vanha laulu, sinulla ei ole mitään. Keksi jotain uutta. Oi, mutta totta kai, niinhän sen on oltava. Olen niin hölmö. Minä se olin vuoteen omana, sillä välin kun sinä hiiviskelet talossani, kunnes löydän sinut aarrekammiostani, ihan mukavain vähän katselemassa paikkoja. Sinulta puuttuu myös älyn lisäksi taito valehdella, hömötiainen. Hyvä vaan, jos nautit pikku kierroksestasi. Saanpahan syyn olla vieläkin julmempi sinua kohtaan. Hannu? Miksi? Miksi se lensi olallesi? Mitä oikein teit? Hei. Hannu ei ikinä lentelisi ihmisten olille ilman käskyäni. Ei se... Joten miksi... Sinunlaisesi? Kolme päivää. Vajaat 3 päivää olen pelleillyt kanssasi. Ja miksi? Koska sinä et kyennyt edes yksinkertaiseen tehtävään. Ja nyt kuljeskelet kodissani kuin mikäkin turisti. Ottamatta yhtään mitään. Kolkuttiko omatuntosi siitä, että varastaisit varkaalta? Etkä lähtenyt. Ja vaikkakaan et olisi todennäköisesti edes löytänyt metsästä pois, en ymmärrä, miksi et edes yrittänyt. En ehkä tiedä, mitä pienessä päässäsi liikkuu, mutta tiedä se, ettei pikku juonittelusi toimi. Mitäkö tarkoitan? Anna kun arvaan. Ajattelet,
koska olit minulle niin mukava, että armahtaisin sinut velkojesi suhteen. Uskotko todella, että se, että tarjosit minulle teetä ja lääkettä ja mielistelit minua, merkitsee minulle yhtään mitään? Kaikki, mitä olet tehnyt omasta valinnastasi. Ollaanpa siis molemmat rehellisiä ja mennään suoraan asiaan. Olet konkreettisen materian suhteen selvästi täysin hyödytön. Minun on turha periä sinulta yhtään mitään, eikä sinulla ole minua hyödyntäviä suhteita. Olet myös todistanut, ettet oikein osaa mitään erityistä. Ellet sinä sitten piilottele minulta jotain aivan mieltä räjäyttäviä taitoja ja taikoja, mitä osaat, Vitsailen vain. Niin kuin muka joku sinun kaltaisesi ihminen osaisi mitään erityistä. Tai no, osaathan sinä jotain. Osaat keittää teetä, sekoittaa lääkkeen ja kantaa tarjotinta. Ja ovelle jättämäsi hunaja todisti sen, että osaat totella käskyjä. Kuuntele tarkkaan, hönötiainen. Hyviä uutisia. Kaikesta tästä sotkusta huolimatta voit yhä maksaa velkasi. Nimittäin teoilla. Katsot minua, kun pelkäisit minun pyytävän sinua tekemään jotain oikein pahaa. Ei. En luottaisi likaisia tehtäviäni ikinä kenenkään muun käsiin. Mutta voin uskoa sinulle kyllä muita talon sisäisiä likaisia tehtäviä. Taas tuo hölmö, ulapalla oleva ilmeesi. Pitääkö sinulle kaikki selittää? Tiedätkö, mitä inhoan vielä enemmän kuin kaltaisiasi tolloja? Siivoamista, pölyjen pyyhintää, talon hoitamista, sanoinko jo siivoamista? Muistathan, kuinka sanoin ansaitsevani oman palvelijan? No, onnittelut. Paikka on nyt auki. Ja sinä olet ensimmäinen ehdokas. Älä pelkää, en pakota sinua. Mutta uskon, että ymmärrät, mitä kieltäytymisesi tarkoittaisi. Näen lävitsesi, hömötintti. Vaikka kuinka yrität, et keksi mitään, mikä parantaisi tilannettasi. Joten ei pitkitetä asiaa enempää. Pelkkä kättely riittää. Ja voimme vihdoin lopettaa tämän pelleilyn. Kauanko? Siis koska velkasi olisi kuitattu? No mietitääs. 1, 2, 3, 4. Velkasi on kuitattu juuri sitten, kun minä sanon niin. Mutta voit ehkä työlläsi vaikuttaa siihen, kauanko palvelet minua. Sinua varmasti pelottaa ajatus siitä, että olisin pomosi. Ymmärrän. Kuule. Sopimus toimii molemmin puolin. Myös minun on noudatettava sen ehtoja. Tiedän, että meillä kahdella on hieman, kireät välit. Enkä minäkään todellakaan luota sinuun täysin. Joten kuuntele. Jos työskentelet minulle, et
ole enää viholliseni. Sinä annat minun hoitaa kaikki omat bisnekseni rauhassa, niin minäkin jätän sinut rauhaan. Siinä kaikki, mitä sinun tulee tietää, hömötiainen. Ojennan nyt käteni eteesi. Muista, kun olet palveluksessani, en nosta sormeanikaan sinua kohti. Ja juuri nyt se on parasta, mitä sinulle voi käydä. Siinä sä nyt seisot, tuijottaen Lipikan ojennettua kämmentä. Kaiken järjen mukaan ei tällaiseen pahamaiseen noitaan ja vielä sen lisäksi varkaaseen kannattaisi luottaa. Hetken te ehitte ihan vaan seistä vastakkain hiljaa. Sit Hannu lennähtää sun olalta Lipikan ojennetun käden päälle, kääntyen taas suhun. Sä uskallat kääntää sun katseen nyt jo aika tutuksi tulleita kasvoja kohti. Lipikan poskella näkyy edelleen sen yöllä sotkeutunut ja valunut meikki. Sillä on samat vaatteet, millä se nukkuu. Mut nyt sillä on hieno, höyhenillä koristeltu aamutakki sen yllä. Jotenkin tää pieni epäsiisteys ja kotimaisuus saa Lipikan hahmon tuntuun vähän harmittomammalta. Mut sun on silti mahdotonta tietää, mitä kaikkia salaisuuksia ton imagon ja asenteen alla piileskelee. Nyt sulla on mahdollisuus ottaa siitä selvää. Lipikan ojennettu käsi odottaa sun vastausta. Sun täytyy tehdä päätös. Ja koska mä oon lukenut teidän kaikki kommentit ja toiveet ja erityisesti teidän asenteet, niin säästetään kommenttikenttää sen verran, että teidän ei tarvi vastata tohon, koska mä tiedän kyllä mitä te vastaatte. Ja jos se on nyt joku, joka on sitä mieltä, että ei, lähdetään menee täältä, niin en mä tiedä, tämän tarinan nimi on Neiti Harakka, mitä sä odotit. Hei ja hyvä te, jotka näki tämän juonenkäänteen tapahtuvan jo kilsojen päästä. Te haistoitte, mitä tässä käy jo kauan sitten. Mutta älkää huoliko, te tuutte törmää vielä moniin yllätyksiin tässä matkan varrella. Onnittelut! Sä oot siirtynyt sankaruudesta tekeen töitä koko maan pelätyimmälle noidalle. Toivottavasti te tuutte nauttiin tarinasta, jossa te toimitte pahiksen palvelijana. Mä oon tosi innoissani lähdössä tekemään tätä teidän kanssa. Kiitos ihan hirveästi kaikille, jotka olette tosi ahkerasti kommentoinut edellisiin osiin. Ja tää onkin nyt hyvä hetki muistuttaa, että please kommentoikaa teidän ajatuksia, koska te ootte tämän tarinan päähahmo. Hei, ja mä tiedän, että on täysin mahdotonta luoda hahmoa, joka on ihan kaikkien mieleen, koska teitä kuuntelijoita on paljon. Mutta mä haluan sanoa, että tää tarina on teitä varten ja siksi mä otan kaikki teidän ideat harkintaan. Muistakaa, te voitte tehdä ja sanoa ihan mitä vaan. Tai ainakin te voitte yrittää. Mä tarkkailen teitä ja teidän hulluja ideoita. Mutta muistakaa, kaikilla teoilla on seurauksensa.